Tervehdys. Antero Hynynen, Muay Thai. Kysy ja vastaa palsta. Terveiset täältä Japanista, Tokiosta. Meillä on tullut Kimeltä kysymys. Ja kysymys kuuluu näin. Mitkä on asioita tai ominaisuuksia, mihin olisi hyvä panostaa, jos haluaa tulla thainyrkkeilyssä hyväksi? Tämä on aika mielenkiintoinen ja hyvä kysymys. Kiitos Kime siitä. Tähän voisi vastaa monella tapaa. Esimerkiksi, että mihin asioihin siellä thainyrkkeilytreeneissä kannattaisi keskittyä tai fyysisten ominaisuuksien kannalta, että mihin kannattaisi panostaa. Mutta mä oon vastannut tällä kertaa tähän kysymykseen henkisten ominaisuuksien puolesta ja ihan siitä syystä, että nämä on semmoisia ominaisuuksia, mitkä auttaa sua kaikessa, melkein kaikessa, mitä elämässä voi tulla vastaan. Et yleensä hyviä asioita elämässä. Mulla on 5 erilaista ominaisuutta ja ensimmäinen niistä on periksi antamattomuus. Kun mä jo aikaisemmin sanonut, niin se on hyvin tärkeä ominaisuus thainyrkkeilijälle. Jos sä jotain aloitat, niin sä teet sen loppuun. Ei luovuteta. Sitten sen lisäksi on tärkeää on myös asenne. Sulla täytyy olla halu ja valmius laittaa itsesi likoon täysillä. Ei voi tehdä puolivillaisesti. Jos haluaa tulla hyväksi, niin silloin täytyy tehdä täydellä sydämellä asioita. Thaimaassa puhutaan, että thainyrkkeilyottelijalla voi olla iso sydän ja se on hyvin positiivinen asia. Että kaikilla menestyneillä thainyrkkeilijöillä niin on yleensä ottaen niin iso sydän. Ja tämä iso sydän on, voidaan sanoa, että se on niin kuin periksi antamattomuuden ja asenteen yhdistelmä. Sä et anna periksi helposti ja sä laitat itsesi likoon. Kolmas ominaisuus on keskittyminen. Ja tää on nykypäivänä semmonen, niin kuin tuntuu, että se rupeaa vähän puuttumaan tuolla kamppailulajien piirissä, että treenataan useita eri lajia yhtä aikaa. Jos sä haluat thainyrkkeilyssä tulla hyväksi, niin sun pitää keskittyä thainyrkkeilyyn. Ei treenata vaikka vapaa-ottelua tai brassijutsua tai potkunyrkkeilyä, vaan thainyrkkeilyä. Niin yksinkertaista, mutta siellä on hyvin iso merkitys. Sulla pitää olla keskittymiskyky. Sen lisäksi tarvit nöyryyttä. Nöyryys mahdollistaa sen, että sä voit oppia paremmin. Sulla tulee matkan varrella olemaan erilaisia oppimiskokemuksia, tilanteita ja opettajia. Ja mitä nöyremmin sä kohtaat näitä asioita, niin sen paremmin sä pystyt oppimaan. Ja viimeisenä, 5:ntenä on itsekuri. Mitä pidempään sä tiellä oot, niin motivaatio tulee jossain vaiheessa olemaan kadoksissa ja myös välillä on hankala lähteä sinne aamulenkille tai salille tai niin tai näin. Itsekuri on hyvin tärkeä, että sä pystyt tekemään niitä asioita silloinkin, kun ei kiinnosta eikä nappaa. Mitä sun tarvii tehdä, että hommat pysyy liikkeessä. Niin siinä oli 5 thainyrkkeille tärkeää ominaisuutta ja näitä voi harjoittaa monessa elämän osa-alueessa, mutta erityisesti thainyrkkeilyn osalla ne on tärkeitä. Periksi antamattomuus, asenne, keskittyminen, nöyryys ja itsekuri. Mahdollisesti seuraavassa videossa niin käydään läpi, että mihin asioihin kannattaa panostaa siellä thainyrkkeilysalilla tai mahdollisesti fyysisten ominaisuuksien osalta. Kiitos Kime kysymyksestä. Antero Hynynen, Muay Tribe.